Pyydämme teitä tutustumaan istuin taskussamme olevaan turvaohjeeseen. Siinä on esiteltynä tärkeitä lennon turvallisuuteen liittyviä asioita. Tässä ATR-42 lentokoneessa on 4 exit-kylteen merkittyä varauluskäyntiä. 2 varauluskäyntiä sijaitsee matkustamon etuosassa ja 2 aivan matkustamon takaosassa. Lattiahätävalot johdattavat teidät tarvittaessa näille poistumisteille. Esittelemme nyt, miten turvavyötä käytetään. Kiinnittäkää vyö näin. Vetäkää se tiukalle. Vyö avautuu, kun nostatte solkea. Pelastusliivi on istuimen alla. Huomioikaa, että pelastusliivi tulee täyttää vasta koneen ulkopuolella. Vetäkää liivi päänne yli. Kiinnittäkää solki eteen ja kiristäkää hihna.